Hero. Eh bien. Go bueno. Uy, so I just many hantahan. Let's try it again. Lo que le gusta. Uks, kaks, ko. Taga tula. Pero te cuestan. One, two. Oh, good. Mister, say your pure needle. The fidget spinner. Mister, some fidget spinner. Say most a fidget spinner. Hey, most a fidget spinner. Tuolla, hei tuolla, paul, sohvalla. Fidget spinner. Laitako tähän vaikka. Toimiko jos laitan sinne? Ei sinne, sitten auto ei pääse. Kokeileko nyt? Ups. Kaks. Kolme. Ja vielä. Kyllä se pyöri vielä. Kyllä se vielä pyöri. Hyvä ajatus. Jaa, kuva.